Me ollaan Vihdin kirkonkylällä Puhurikujalla. Reilu vuosi sitten Kaarikeskus-säätiö, jossa me otettiin heihin yhteyttä ja meille selvisi yhteinen intressi. Meillä oli taas tontti, heillä oli tarve saada uudet tilat. Ja tähän on nyt sitten todella nopeassa aikataulussa 10 kuukaudessa rakentunut 50 ikääntyneen muistisairaan ihmisen uusi koti. Asiakas sai sitä mitä tilasi. Tänään on luovutus menossa ja sen jälkeen alkaa kohteen sisustaminen ja kuun loppuun mennessä pitäisi asiakkaiden olla sisällä. Vestera on hankekehitysyhtiö. Me ollaan yksi Suomen johtavia palveluasumisen tuottajia ja samalla me ollaan myös rakennusyhtiö, jolla on RALA-sertifikaatti, joka on vain noin 5% suomalaisesta rakennusliikkeestä. Vestera avaimet käteen mallissa me hoidetaan periaatteessa kaikki. Asiakkaan toiveiden mukainen kohde, suunnitellaan, rakennetaan. Mutta sitten esimerkiksi kaikki värimaailma, mitä täällä näkyy, tämä on asiakkaan valitsemaa, pinnoitteiden materiaalit, keittiö, oleskelutilat, tilojen sijoittelu, aika pitkälle pystytään asiakkaan toiveiden mukaisesti tekemään. Ja jos se tulee siihen vuokralle, niin me hoidetaan myös se rahoituskomponentti siihen ja rakentamisen jälkeen luovutaan asiakkaalle käyttöön. Vestera on hyvä olla vuokrakonseptissa. Asiakas ei joudu omaa pääomaansa sitomaan tähän kohteeseen, eli he ei omista tästä kiinteistöä, vaan he on vuokralla tässä. Ja tämä helpottaa sitten myös sen oman taloudenhallintaa ja suunnittelua hyvin pitkälle. Ei tarvitse käydä pankkineuvotteluita asioiden suhteen.